Terve mekanikko hullut. Minä olen Hamlet, tässä on Paintball. Tervetuloa meidän teknikot pajalle. Tänään me pelaamme Terrariaa. Aloitamme sillä tämän hienon kanavan. Vaikka me emme ainakaan ole ollut jo 2 vuotta YouTubessa, mutta emme siitä puhua. Toi meni hyvin, toi aloitus. Joo, okei, toi joo. No niin, sit aletaan virata. Se on sen hauta. Ei, hautaa mua! Täällä on korruptamon se peräs. Voinko sä vähän jelppiä? Tuu tänne päin. Jelppi, kiitos. Mitä vitsiä? Kuinka nopea se on? Tää on oikeesti joku Dark Souls boss fight. Dropperit voidaan itse suunnitella. Vaikka mä oikeesti vittu tapaan sen. Boss fight. Kumpi voittaa? Boss fight. Mistä Dark Souls? Easy win. On 4 liidoreja yhdessä liidorassa. No 4 liidoreja yhdessä liidorassa. Missä meidän iso puu mahtaa olla? Ai no se menee. Ei sinne. Tässä joku. No me mennä läpi vaan. Älä, mä menen kotiin, nähdään. Onks tää meidän kuolema tai yksi kolo? Joo, näköi. Oh my god. Ei nyt se olis laine! Ei tää reilu. Mä kuuletaan yhteen koloa. Joo. Tää kävi Suomen uutisen 2 idioottia kuoli koloon. Mennään tänne. Mennään tänne koloon takas. Mennään koloon. Okei, Mennään kolossa läpi. sieltä tulee ikinä, sieltä tulee Ei tule. Älä unoha ne. Ei ne tule. Mistä on mun torsi? Mä tein torsia, mistä mä käyn torsit? Sä et just kuolta. Joo, no. Ei tullut. Sitten mä ottaa ne. Mene karkuun. Mene nopeammin. Oho. Ihan perus. Me mietittiin ensin kuulla kauhean Mä seikkaa tänne päin. Oh shit, tuolta tulee juoksemaan Slime mun perään. Miten se nime voi, jos sillä on jalkoi? Vai saakeli, mä tarvittiin ne pommita. Sa. Ei helvetti. Sa. Okei. Kivi, paperi, saksa. Kivi, paperi, saksa. Mitä helvetti? Sa. Pikki. Saksa voittaa. Ta. Mitä rottaa? Sa. Tästä. Sa. Tästä. Yksi vielä. Sa. Ta. Ei! Sa. Kivi, paperi, saksa. Kuule se on. Kivi, paperi, saksa. Mennä se ottamaan. Mä voin silti. Sa. Sa. Okei, te hullut mekanikot, kiitos kun kävitte meidän pajalla. Toivottavasti viihdyitte meidän pajalla ja näemme ensi kerralla kun avaamme meidän pajamme julkiseksi. Heippa!